Mun nimi on Milja Suonvieri ja ohjaan tällä videolla teille lyhyen joogaharjoituksen. Ja tässä joogaharjoituksessa me käydään läpi rangan eri liikesuuntavenytyksiä. Ihan istualteen tässä matolla. Ja tällä tavoin me lisätään rangan liikkuvuutta ja mahdollisesti ehkäistään erilaisia kiputiloja tai niiden pahenemista. Aloitetaan eteen taivutuksesta. Mä tuun sivuttain, niin näette ehkä paremmin. Ota asento, missä sun jalat on lantion leveydellä suurin piirtein, istuinluiden keskikohta vasten maata. Ja sä voit aluksi käyttää tätä alustaa maata tukena ja painamalla sitä löytää vähän pituutta, sun rankaa ja tilaa sinne nikamien väliin. Voit kiepsauttaa vähän hartioita taakse ja alas ja viedä myös päätä ylös ja taakse, venyttäen niskaasi. Sä voit sitten ajatella, että tämä eteentaivutus lähtee tästä etulantiosta ja tästä psoaksen kohdalta. Ja sieltä lähdet ikään kuin taittumaan, sä pidennät ja taitat eteenpäin. Samalla voit ojentaa vähän nilkkojasi. Ja sitten mikäli haluat etsiä vähän niin kuin päätä ja ylävartaloa lähemmäs jalkoja, voit sieltä ylhäältä antaa enemmän niskan pyöristyä leuominen kohti kaulakuoppaa. Ja anna tämän vaikuttaa sun selkään muutaman hengityskierroksen ajan. Eteentaivutuksia meillä on aika paljon arjessa, mutta mä päätin näyttää myös tällaisen. Yleensä käyn joogatunneilla kaikki nämä rangan liikesuunnat läpi. Ja sitten pikkuhiljaa lähdet sieltä nousee ylös takaisin neutraaliin asentoon. Ja me siirrytään täältä suoraan taakse taivutukseen. Tällä kertaa, jos sä haluat, sä voit tuoda sun sormenpäät tuohon lantion taakse. Kädet voi olla ikään kuin tällaiset tukipuut. Taas sä voit vähän painaa käsillä vasten maata. Kyynärpäät saa olla vähän koukussa, erityisesti jos on taipumusta yliojennukseen. Tässäkin voit vähän ojentaa nilkkoja. Ja sit lähdet avaa rintakehää kohti taivasta. Ja sä voit lähteä vähän koukistaa enemmän näitä sun kyynärpäitä, mikäli se tuntuu sulle mukavalta, ja kasvot voi olla kohti taivasta. Ja jättää tähän taakse taivutukseen muutaman hengityskierroksen ajan. Ja lähet sit sieltä rullaamaan ylös. Tultiin taas neutraaliin istuma-asentoon. Siirrytään tästä rangan kiertoasentoihin. Sä voit nyt astua jommankumman jalan koukussa suoran jalan viereen tai siitä yli. Jos astut yli, se voi olla vähän voimakkaampi se venytyksen tuntuma. Edelleen istuilut painuu vasten maata. Voit halata vähän sitä jalkaa ja hakea sinne alaselkää pituutta. Sitten täällä vastakkainen käsi halaa ja koukkujalan puolinen käsi siirtyy sivulle tai takaviistoon ja pidennät ja kierrät rankaan. Ja jälleen tuttuun tapaan jäät hetkeksi hengittelemään ja annat asanan vaikuttaa kehosi. Ja lopulta tuut eteen, purat asennon ja me toistetaan tää liike toiseen suuntaan. Sulla voi olla vähän eroja eri puolilla kehoa, me ei yleensä olla symmetrisiä, toinen puoli kehosta voi olla enemmän auki. Eli katso taas, kumpi on parempi vaihtoehto, jalkakoukussa suoran jalan vieressä taikka sen yli. Halaat vastakkaisella kädellä jalkaa ja koukkujalan puoleinen käsi siirtyy sivulle tai taakse. Painat istuuluuta vasten maata, päälaki työntyy ylöspäin ja niiden välillä tapahtuu tämmöinen spiraalimainen kiertoliike. Ja vaan hengität, annat kehon tottua tähän. Ja lähde sitten lopulta purkamaan. Ja siirrytään rangan sivuttaisiin venytyksiin. Mä tässä esimerkkinä tuun polviistuntaan, mutta se voi olla joku toinen istumatapa, ristiistunta.
ihan mikä sä koet mukavaksi, mutta ehkä sekin tässä on ideana, että vaihdetaan sitä istuma-asentoa. Ja tällä tavoilla myös haetaan sitä monipuolisuutta, mikä on niin kuin yleensä se, joka just niin kiputiloja selässä estää. Aseta jompikumpi käsi tukipuuksi sivulle ja avaa toinen käsi ylös. Eli kylkivenytys. Me luodaan tilaa sinne sivulle. Nojaudutaan vasten sitä tukipuuta, mutta meidän kasvot ja rintakehä voi olla silti eteenpäin. Tai sit halutessa voit kurkata kasvoilla kohti ylempää kättä. Ja taas me annetaan tänne hetken vaikuttaa. Ja sit vaan purat. Toinen käsi siirtyy tueksi ja toinen käsi nousee. Halutessa voi ottaa hengityksiä mukaan näihin harjoituksiin. Ja monesti laajentava liike, kohottava liike on se, milloin me otetaan sisään hengitys. Ulos hengityksellä laskeudutaan asentoon tai sitten puretaan se. Nämä on ne niin kuin tyypilliset. Ja taas muistat, rintakehä saa olla eteenpäin ja kasvot, tai sit voit viedä kasvot kohti ylempää kättä, venyttää tilaa sun kylkeen, venyttää rankaa sivusuunnassa. Ja lopulta purat. Tässä oli nämä rangan kaikki eri liikesuunnat. Me voidaan ottaa tänään ekstrana vähän tämmönen jälleen niin kuin pidentävä venytys. Voitaisiin ottaa välillä tämmönen istuma-asento, jos meillä on leveä jalkainen istuma-asento. Jälleen istullut vasten maata. Välillä voit just ojennella taittaa nilkkoja näissä maan avulla, kohottaa pituutta rankaan. Ja nyt me niin kuin ikään kuin tämmöisenä isona ympyränä nostetaan molemmat kädet kohti taivasta. Ja lähdetään kurottaa. Tunnetaan, kuinka sinne koko selkään tulee nikamien väliin lisää pituutta. Koitetaan pysyä suorana, kaularankakin siellä selkärangan jatkeena. Haetaan pituutta ja tilaa sinne. Ja sieltä lopulta lasketaan kädet kehon vierelle. Ja tässä oli tämmönen selän venytys joogaharjoitus tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja oikein mukavaa kesää teille. Moi!